kautta, kun tuolta on tullut postia nyt tuossa, niin heti uomusta tuli postia ja minä olen tämän aakassut jo ja minä olen aakassut tämän jo, mutta katsotaan mitä teillä on nyt. Tähän löytyy ensimmäisenä niin nuusko tunderia. Extra strong. Tuo on hyvä. Sitten löytyy vihreitä poolusta. On hyvä. Tähän minä poltan vihreitä poolusta tässä tota. Vihreitä poolusta tässä marttiahan minä poltan niin. Kirje. Sitten on Frame Purnessia paria. Sitten näette olevan Rahokki. Rahokki muutama sentti siinä. Rahahan on aina. Pienistä senteistähän se miljoona lähtee kasvuun. Sitten on jostain lappu jo. Tuossa on kartinki ja vuokra-aatto. Tuommoinen ilmoitus. Toivottavasti tuo lappu. Kirje on sitten terve pottu. Teet todella hyviä videoita, joita on aina hauska katsoa. Paras video oli oluenjuonti 2 minuutissa ja se, missä mietit, että jos menisit poliisikouluun. Tässä olisi vähän lahjoituksia Kuopion suunnalta. Sano Brunolle terveys. Matti te pussiliikker kainulainen. PS, jos joskus olet Kuopiossa, niin tulehan ajamaan kartinkia. Sulta ei peritä maksua. Joo, kiitos. Kiitos Matille. Pussiliikker Matille niin lahjoituksesta. Mattikki on pillun nuolia niinku potukkia. Joo, tämä kartin varsilla saa käydä ajamassa. Ilmoisin sitten kartinkia, jos haluaa. Voisi joskus käydä ajamassa vähän ja kuvuona. Kiitos todella paljon Matille lahjoituksesta ja laitetaan tuosta niin heti niin nuuska yläpelttiin ja näin. Matti laitetaan osoitetta tulemaan, niin laitetaan teiltä tarroja sitten. Laitetaan tarroja Matille tulemaan ja näin. Mutta ei mitään. Semmonen posti on tällä kertaa ja näihin kuviin ja näihin tunnelmaan.